No niin, videota kuvaamassa vähän puuhommista ja nähdään sitten, että miten tää Polaris jaksaa liikuttaa tämmöstä aika isoa kuormaa. Ja kuormi on tulossa vielä lisää, mutta tää nyt on tämmönen vähän lyhyempi video, mutta laitetaan nyt tähän yksi klippi, että miten tää tässä liikkuu. Täällä on tämmöstä pienempää rankaa, sitten on vähän isompaa kuin tossa näkyy ainakin ja tommosta. Katsotaan miten tää liikkuu. Ihan mukavastihan se liikkuu. Sitten myöhemmin tulee pidempää videota. Mutta tykkää videosta, tilaa kanava. Se on moi.